Meidän pitäisi tehdä asialle jotain. Mitä me voimme tehdä? Mitä me voimme tehdä, Linkki? No me voimme vaikka aloittaa tämän jakson ja näin. Tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Twilight Princess pelaamista sormatella Morjens. Ja viimeksi tosiaan hommattiin tätä about 3 jakson aikana Linkille uusi, upea, ultimaattinen armori. Joka ei ole täällä, vaan täällä. Nimittäin Magic Armor. Holy shit, siinä meni kauan. Nyt se on hommattu. Tauko myöskin pietty. Jaksaa jatkaa tämänkin pelaamista. Main storya pikkuhiljaa eteenpäin. Ja muistaakseni se piti tästä alkaa, kun tässä lukkee kartan lähettyville, kun tullaan. Niin lukkee, että check. Niin checkataanpa. Mitä tämä kertoo? Hei. Hei. Ashay mentioned Snowpeak Mountain and headed off. Joo. Tuone. Okei, elikkä tuonne meidän pitää seuraavana mennä. Zoom out. That's it. Tuon enempää ei tarvitse täällä käydä. Tuokin voi aika äkkiä jäädä huomaamatta, mutta no joo. Sen on varma, että mistä tämä kerrotaan meille, että hei, sun pitää käydä tuolla Telman parissa äkkiä mutka pyörähtämässä, jos haluat tietää lisää. Voinko mä täältä jo varpata? Toivottavasti, kun en mä jaksas oikein pööpöillä. Saako varpata? Kyllä, hyvä. Noniin, äkkiä. Äkkiä pois täältä. Ennen kuin joku tulee ja säikähtää ja oh, look out, it's a monster. Mutta joo, siis joo. Mutta joo, siis joo. Miten? Sitä täällä pitäisi vielä varpata takaisin. Oi! Brumpsista. Takaisin ihmisolon muotoon, mutta kun jostain syystä nämä mukaan pelekää, kun minä muuttuisin, tai minä en tiedä pelekääkö ne, mutta Midna sanoi, että joku voi nähdä saakeli vielä. Oi kamala. No, transform the humanoidi. Oi. Ja nythän me ollaankin onneksi suht lähellä Aasali tuolla toisella puolella. Kiipehän ylös. Kipehän ylös linkkisi. No niin. Niin Snowpeak, sen nimiselle alueelle pitää lähteä pikkuhiljaa kulkemaan. Mistäköhän tuonne nyt mentiin? Jos se tässä kohta vaikka näkyisi. Ja toivottavasti mä nyt siinä leikkailin maaskartelu-opera aikana, niin muisti oikeasti kaikki näyttää, mitä mä tein, koska siinä oli ihan hirmuisesti, mitä mä tein. Pou-metsästystä ja vaikka jos ja miten. Hold on. Se on... onko se niinku tuolla ulkopuolella, eli mennäänkö me täältä? Saattaa olla täällä ulkopuolella, en oo ihan varma. Tämä oli ainakin viimeksi blokattu, niin täältä päästään ainakin huomattavasti lähemmäs. Sillä ettei tarvii vetteen pompata, niin vissinkin tämän kautta jostakin mennäänkö? Joo. Ei. Mistäköhän sinne mentiin? Eikä sinne nyt tuota niin pitänyt jotenkin closeshotin avulla mennä täältä kauempaa. Saatto olla. Kokeilla. Sillähän se selvii. Sinne vaan! Tää linkki. Jee, 10 rupia, jos ei ole enää niin köyhä kuin kirkonrotta. Why is this here? Älä nyt ota siitä uudestaankin. We do not need that kind of shizzle right now. Vissiinkin tuonne. Joo, ota kiinni kans sitten linkki tyttö! Mitä helekkari? Säpsähtää aina vähän, että mitä tuo mies tekee, että ottaako sinne kiinni asti vai ei. Eikö se tuo meidät takaisin tänne? Niin? Mitähän kautta sinne nyt piti mennä? Eikä se nyt tuonnekaan ollut? Ei. Voi ei. Saman tien kun se alkaa se derppailu. Voi hyvinkin alkaa ja jos se nyt... kovin äkkiä tästä nyt keksi, että mitä kautta piti mennä, niin sittenhän pitää ottaa vähän sen leikata, mutta... Ei se ole niin justiin se. Eikö se tuolla alempana? En tiedä. Mennään kahta. Oh no! Okei, no ei käynyt mitään. Tämän kautta vissiinkin. Täältä päästään ainakin ulos. Elikkä sitä piti mennä täältä vesiputouksen alueen sitten kohdilta. Joo, nyt alkaa muuttua keli kylmemmäksi. No niin. Nyt on oikea suunta. Elikkä se oli täältä alakautta. Kun se tulee niin semmoselle jylhälle alueelle, niin kuin kohta tulette näkemään, niin minä olin ihan varma, että se oli jossakin paljon korkeammalla. Tai näköjään. Ai että, yksi meikäläisen lempialueista. Snowpeak.
yksi meikäläisen lempialueista tässä Twilight Princess-pelissä. God, this is good. Moi. Link? Kuka sinä olet? Niin sinä olit se, joo. Nimi on unehtu, mutta tämä nainen, jolla on vähän sen väsähtäneen näköiset silmät. Mikä tuo sinut näin vaaralliseen paikkaan? Main questline. Ever since Sora's domain got covered in ice, this mountain's been much colder than usual, yeah. Täällä on ollut joskus vähän viliposempi. Täällä on nyt aika kylmä ja Linkillä ei ole kyllä kunnon varustusta tänne, mutta jospa se äijä selviäs. Apparently the beast that lives somewhere on this mountain has been seen frequently in Sora's domain. Joo, mitähän karvaturreja ne olisi. Ihan täytyy myöntää, että siistejä uusia hahmoja, mitä tulee. Uusi rotukin itse asiassa. En ole ihan varma, että mikä se rodun nimi oli. I was curious, so I came and waited, and the stage said a giant appeared. Giant? Looked like this. Ashay sketch. This hastily drawn sketch shows the creature Ashay saw holding a red fish. Beer. Joo. Mitä? Set it to be... Use it... Kenelle tuo pitää näyttää? En ole ihan varma. Apparently this thing's been stealing red fish from the village. Kalastamassa käynyt niinku ilman lupia. Jaha, ei oo pillä lupia tuota. I'm sure you're here because you're curious about the mountain, but you'd best not go without a plan. Voinko me kahtua sitä? Sketchia, minkä sä antoi? Fish journal letters. Missing letters. Missäköhän se on? Eikö onko se... Ei. Täällä. Joo. Selittuu vaikka tuonne. Mä en ole ihan varma, tarvitaanko me nyt bootseja täällä, niin pidetäpä varalta vielä. Joo. Mutta entäpä tämä? Voinko mä kahtua sitä? No effect. No mutta minä olisin vaan halunnut kahtua sitä. Ei. If you go in the blizzard without a plan, you'll get lost, and that'll only lead to a disaster, trust me. The only clues we have right now are the stories of the Soras and my sketch. It's not much, I know. Eikä meidän pitää olekin Soralle tuo käydä näyttämässä toi lappu, niinko? Vai että tää muuten tulee olemaan hieno alue. Tää tällä hetkellä näyttää aika niinku mitään sanomattomalta. Mutta myöhemmin kun päästään tuolla eteenpäin, niin voi että se on hieno. It's so cool. Cool indeed. Joo. Pun intended. Oikee siisti alue. Tykkään todella paljon. Mikä on mielenkiintoista, että se on vähän sen niinku... No, samahan sitä on nyt vaikka tänne kertoa. En tiedä, että kuinka moni sitten muistaa tulevaisuudesta tai edellisistä Legend of Zelda-pelailuista, mitä on vain yksi, tai tulevaisuudet Zelda-pelailuista, mitä on tulossa. Mutta Wind Wakeri sanoo, siinähän nyt ei oikeastaan ollutkaan mitään muuta kuin vettä, mutta sitten kun mentiin johonkin semmoiseen metsäalueeseen, niin se oli niinku se metsäelementti, maaelementti, puut, ruoho. Se oli niinku mistä itse tykkäs siinä pelissä eniten. Sitten tässä vuorostaan on tuolla toi jäätikkö, joka meikäläisellä on niinku semmonen, mistä tykkää eniten. Ja Skywardissa sitten vuorostaan on semmonen yksi... kinda... No on se aavikkoa. Niin se on niinku semmonen elementti, mistä itse tykkää eniten, että ne jakautuu. En tiedä mistä johtuu. Jotakin niissä on osattu tehdä oikein. There's a rumor going around that a suspicious person has been seen around here lately. Joo. Pitääkö meidän sulle tätä näyttää? Katsopa tätä. No effect. No kenelle? Sinulle? Kato! Hei! Tuohan on Snowbiggin monsteri! Se on vienyt meiltä punaisia kaloja! Hei... Tämä haiskahtaa kalalta. Mitä? haiskahtaako? En mä tiedä, luinko mä väärin. So the beast has been showing itself because it's been catching reekfish. Joo. Eli... Jos se nyt antoi meille vinkin, että tuo haiskahtaa joltakin, niin me muututaan varmaankin sudeksi ja... Opetellaan se vainu. Olisi varmaan pitänyt toi äskeinenkin lukia, mutta oh well. Mennään eteenpäin. Mä olen aika varma, että se meni näin, että nyt täällä sitten muututaan sudeksi. Joo, se tyttönen lähti täältä. Joo, lähti. Niin ei sä ikään. Muututaan sudeksi ja opetellaan varmaankin haju. Transform into wolf. Olen aika varma, että se näin meni. Sense. Nope. Wow. Olisiko Midnalla meille mitään infoa? Ei. Really? Midna, kerro jotain. Talk to Midna.
The Mirror Shards are in Deep Mountain Shores. Joo, me tiedetään, meidän pitää sinne mennä, mutta... Joo, sulla ei ollut mitään niinku uutta asiaa. Okei, no... Lähetään kokeille. To adventure! It's gonna be fun. Muistaakseni täällä oli jotain semmosia... jotain vähän niinku kinda sudentapaisia vihollisia myöskin. Jossain vaiheessa ehkä saattaa tulla. Joo, uskaltaa hypellä. Hetkinen. Siellä ehkä aavistuksen verran saattaa näkyä tuolla lumipeiton takana semmonen alue, mistä ihte sitten tykkää kaikkein eniten täällä alueella. Itse asiassa seuraava dungeoni. Sitten kun sinne päästään, niin ajettais, it's so cool. Joo. Goddammit now. What a terrible storm, looks like you're not welcome here. I understand that the mirror is hidden somewhere on this mountain, but we need a plan. I know, that story that I say told out about beast. Joo, siis nyttekö sä vasta niinku tämän sanot, että hei, haistellaan sitä lappusta. Haistellaan sitä lappusta, joo, olik. No, haisteltaisko me sitä lappusta? You're no match for me. No joo. On kyllä hieno. Hienon näköinen paikka tää lumimyrsky ja kaikki tää. Jup, jup, jup. So... What can we do? Mitenhän tää meni ja alaako? En oo ihan varma. Leikataan ylimääräistä pois, jos ei löy oikeita paikkaa, mihin pitää mennä. Ei mene tätä jaksoa hukkaan, niin kuin sitä tällä hetkellä menee hukkaan. Mutta no joo, no joo. Muutenkin nauhoittaa hirviä lötkön, pötkön, pätkän, pätkän. Se on mennyt human! Human! No moi! Moi! Hei, Telma. Lue sinä tämä mun lappu. No response. Joo. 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 Ei mitään! It floated into heaven! Mitä? Day 12 there and some scholars believe that this race lives there still somewhere in the great sky. Really? Holy shit! Sky beings, isn't that simply marvelous, old boy? What I wouldn't give to meet them. No herranen aika, Hylians. Niinku siellä Skyward Swordin maailmassa. Holy shit, tuostakin nyökkäys niinku tavallaan tulevaisuuden peliin. Mitä ne on työstänyt? Kinda. Pakko olla. Helekkari siisti. Well damn. Oh, minä olen hidas. En minä voi täältä teleportata. Varpata. Ku siis joo, ei. Varp. Meillä ei ole ensinnäkään kalaa, mitä se voisi niinku tykätä se iso monsteri tulla hakemaan siellä jäätiköllä, niin se on hyvä yrittää saada se monsteri ilmestymään, jos ei meillä ole niinku kalaa, millä sitä pitää houkutella. Eli meidän piti ensin kalastaa, niinhän se oli. Ja se kalastaminen alako täällä jostain täältä siltä Zoramukulolta pitäisi saada semmonen semmonen onkivapa. Ei onkivapa, ku meillähän on onkivapa. Joten meidän pitää vaan kalastaa. Transform into human. Muistas tota niin, että missä oli hyvä paikka kalastaa ja pitikö jotain muuta sitten ostaa ennen kuin lähetti. What did I needed to do? Tämä on joku kauppa, mutta minä en ole ihan varma, että mikä kauppa tämä nyt oli. Oliko... Siis hetkinen nyt. Vai että kun ei saa päähäni taas. Että mitä pitää tehdä? Missä minä olen? Minä olen täällä. Joo. Näin. Täälläkään ei ole käyty kyllä pitkään aikaa.
Harmillista, tälläkään ei niinku suurin piirtein ole mitään hahmoja, mille ei olisi jo aikaisemmin jutellut. Oh well. Moi. Mistäköhän minä pääsin kalastamaan? Missä oli paikka kalasta? Ja pitikö sille Zoramukulalle nyt edes jutella, että jotakin niinku on saatu tehty? Ei kun täällä on nämä. Tänne näin. Huvittavaa kyllä. Tätä ei oo pitkään aikaan tarvinnut käyttää tätä. Onkin vappaa, mutta nytkö sille tulee sitä tarvetta, niin... Eihän sitä nyt tajunnut helekkari vietä. Mitä? Varmaan 30 tuntia sitten viimeksi tarvinnut tässä pelissä itsessään käyttää, niin... Ei puhettakaan, että olisin muistas vaan, että oliko se nyt tänne suuntaan vai minne suuntaan, mutta oletettavasti se oli tänne suuntaan. Jos ei se ollut tänne suuntaan, niin se oli jonnekin muualle suuntaan. Oliko se tänne suuntaan? Haluatko päivätä tuota graveyardia? Sitten täältä jatketaan vielä matkaa eteenpäin, koska se mukulla täällä emoilee ja sillä on meille jotain, joka kuuluu meille, kun me näytetään sille tuota lappusta. Tiedän miten, miksi se tänne on kontannut näin piiloon, mutta no joo. Eihän minä tätä muistanut ollenkaan. Minun piti luntata. Ei mulla käynyt mielessäkään, että mun pitää tänne niinku tulla sen tyypille tonne juttelemaan, että joo. Mutta tullaanpa sille nyt tänne tuota niin juttelemaan, että joo, kun se on täällä äätensä haualla. Hei, mitäpä mies. Kai. Onko sinun nimesi? Likki! Minun äitini tuli minun uniin ja sanoi, että sinä tulet tänne ja sinä tulit tänne näin niin kuin äiti tuli minun uniin. Ja tuota, sanoit, että sinä palautat kaikki siellä unessa, ja sinä palautat kaikki myöskin täällä, ja sinä olet Linkki. Ja se sanoi, että Linkki pelastaa kaikki unessa, niin kuin se pelastaa myös kaikki täällä. Mutta taisi sinun pitää tämmönen lappu, joten please sano mulle lappu. Ota sit. Tämä on se lappu, jonka äiti sanoi, että sinä annat minulle unessa, ja sinä voit se minulle tänne unessa, että se todellisuudessa tuo lappu. Joo, että minä pääsen jatkamaan, kun minä olen niin hukassa. Äiti sanoi, että minun pitää olla sinulle tämmönen jutska, kun sinä tuot minulle lapun unessa. Ja sinä tuot minulle lapun tänne, vähän niin kuin siinä unessa, niin kuin äiti sanoi. Joo. Kiitos, coral earring. It's made of precious coral from Zora's domain. It is a shape of a fish hook. It's lovely. On kyllä ihana. It's been added as a hook for your fishing rod. With this you can now catch reek fish. Upgrade meidän kalavermeisiin. Nyt on linkkalamies. Linkkalamies. En minä tiedä. Ei mitään, mutta äiti on nyt sitten sanonut, että kun nyt sinä olet sinä unessa saanut tuonne, sinä rupeat kalastaa. Ja rupeatko sinä kalastaa niin kuin äiti sanoo unessa? No arva. Minä lähden niin kuin äiti sanoo niin kuin... Joo, hei, mene kotiin. Request can be found near the mother and child rocks in the waterfall basin near my village. Joo. Joten sinne siis. Mother and Child. Tämä on aikaisemminkin ollut. Kuinkahan monessa Legend of Zeldassa tämä tyyli? No mene kotiin! Go home! You're drunk! I wonder. Oliko täällä? Ei vissi. Joten lähdemme pois. Äiti sanoo! Joo. Niinhän se sanoo. Joten mennäänpä Zora's domainiin kalastamaan, niin päästään sitten eteenpäin mielellään aloittamaan edes se alue tässä jaksossa. Kyllä se on pakko aloittaa tässä jaksossa, ei ole paljon mitään vielä kerennyt edes tehdä, niin... Pakko ottaa. Elikkä tänne nyt kalastamaan, joo. Let's do this. Plumps. Oi! Joo, minähän linkkisin niihin. Joku kukkie! Joku voi nähdä perke! Eikä nää. Entäs sitten jos näkki? Entäs sitten? Minne se oli? Mother and Child thing. Onkohan se nyt tämä, missä minä olen? I hope. Missä minä olen? From the empty throne, we've lost our village leader and now I fear our people are in danger of losing their way. Sing me a song of your people! Now! Joo.
Se on jossain täällä, mutta ai. Mutta missä? Ettekä pistä pahaksi. Ei nui Linkki, nuin ei kalasteta. Ettehän pistä tuota niin pahaksi, jos mä ajatan. Hei. Joo, ette pistä pahaksi. Mitä sinä teet? No, mitäs luulisit, fish folk? Ei. Mitä? Ei. Not a nibble. Eikö kalaa syö? No vittu ei! Kyllä se enääpi tänne pääsitte. Saatto olla. Ahaa, siellä on kaloja. At long last. Kyllähän sitä meni aikaakin täällä swimmata ja ehti, että missä ne täällä on. Onko tuolla mikä? Okei. Mitä että jos olisi ollut pou, mutta ne on... Oliko varmasti kaikki mitä täällä on niin haettu? No, en tiedä. Jos ei ole, niin pouta keretään ehtiä myöhemmin. Hei! Juusit. Ja nyt vaan ootellaan, että kalaa nappaa. Come on. Please. Täällä pitäisi olla niitä perhannan rigfissejä, niitä lemukaloja. Come on. Syö! Syö, poika! Syö kunnolla, äläkä näyki! Pistä paskeen niinku olden... Ei, liian aikas. Uusiks man. Come on. Please. Se ollaan niin aggressiivinen. Pitää olla malttia ja malttia. Kala onnea ja kala miehiä ja kala... Mies onne, oi! Tule, tule! Melkein oli jo päästä irti, mutta tule tänne! Tuto! Se on Rick Fish! Mitä Rick haisee hirviölle, hyi sääkkeli. Pannulle terisemmä, lähtee päivä käynti. Yes. Ja nyt! Transform into wolf. Ei haittaa, vaikka joku näkee. Ja nyt meidän pitää tuo sniffailla tuota kalla. Oppia tuo haju, forget the post scent and learn a new smell, kyllä. You learned Rick Fish, oi, no niin. Thank you, sure. Ja nyt saat painua heitteä siitä. Yes. Ja nyt me päästään... sen pois päälle. Nähdään, mihin me uiskennellaan täällä. Päästään eteenpäin. Olihan tuo vähän sen derp, tuo aloitus myönnetään, mutta ei se mitään. Vähän minä muistan, että miten tämä alkaa. Kalasta pitää. Ja missä on yksi paikka maailmassa, missä on yksi kala. Mitä? No eikä mennä. Eläkeettä. Sinä ja sun derps. No niin. Joten, Snow Peak jälleen kerran. Päästään ainakin aloittamaan tämä alue. Koska tiedättekö mitä? Nyt me pystytään täällä liikkumaan, koska meillä on tämä hajuaisti meillä mukana. Niin no en jää taistelemaan seuraavaan tätä hajujälkeä ja that's about it. Samalla tietysti jää vähän sen kyllä noita maisemia näkemättä sitten kun... No täällä aika paljon tuota lumimyrskyä myönnetään, ettei paljon kyllä näe mitään. Mutta silloin kun näkee, niin se on aivan helkkari upean näköinen tää alue. Joten aina välillä voitais ottaa pois ja... Nope! En jää teidän kanssa tappeleen. En voi nyt. I am so sorry, lads. Oh! Tommosia hienon näköisiä lumimonstereita, tommosia susia. I like them. Perhana siistee. Joo, no. Mennäänpä nyt vaan seurataan tätä hajun jälkeen. Päästään ainakin johonkin pisteeseen asti. What? Se on vissinkin kiivennyt, niin meidän pitää täältä vähän kiertää ja kaartaa, joo. Come on. Ylemmäs vaan vielä. Päästään korkealta kahtoon tätä paikkaa. Ei, tässä ei kyllä niin paljon erota, harmillista. It's a shame, isn't it? Mutta joo, ei se mitään. Kohta pääsette ihastelemaan myöskin, mitä minä olen meinannut sillä, kun sanon, että tää on oikein hieno paikka, mistä minä tykkään. Olenko minä nyt väärällä reitillä sitä hajua seuraavassa? Olen. Okei. Ja noi oli noita perhana jäälepaikoita, nekö hyökkää semmosella chargeilla, niin Niin käy kipiää! Ja jäädyttää!
mutta nyt minä otan kyllä tämän puun tästä ihan ekana, kun se kerta täällä on. Noin. You got another poussoula. Hyvä. Sama kai, että se ottaa, kun se siinä kertaa on tarjolla. Minä. Mitä? Minä. Tänne suuntaan. Täällä vissiin pääsee kiertämään. Joo. Täälläkin tullaan kyllä vielä seikkailemaan useampaa otteeseen täällä alueella. Ehtimään noita poussouleja ynnä muuta. Paljon kaikkia mahdollista, mutta lähdetään nyt vaan main storya etenemään. Kerkiä niitä poussouleja ja... Tämä on samaan aikaan niin kuin meikäläisen lempialue, mutta täällä on myöskin kaikkein vaikein ja ärsyttävin semmonen minipeli. Vai what? Mitnä? Haluatko se auttaa? Et. Okei, noin pitikin tehdä. Well, fancy that. Such a puzzle. Ja nyt kun täällä alkaa pikkuhiljaa näyttää taas siltä, että täällä ei ole hirmuinen lumimyrsky, niin vähän sen voi kahtoa tätä ympäristöä. Oikein hienosti osattu tehdä tämmönen talvinen maisema. I like this. Sitten kun täällä on vielä päiväsaika, ettei tämmönen yö, no loppuyö about, päiväsaika, aurinko paistaa, niin ai saakeli vietä, tää on niin hieno. Tää on niin hienon näköinen. Ei tarvita enää varmaankaan senssiä, olen aika varma siitä. Tietää minne päin pitää mennä, niin. Right there. Oo, oh, niin hieno. Ei voi asialle mitään, se on pakko sanoa. Joo, mutta jatketaan eteenpäin. Päästään pikkuhiljaa uusia alueita kohti. Ai niin, täällä on Howling Stone, tämähän tämä olikin. Okei, okay, listen. Okei. Okay. Oliko se noin? mistä? Ei ku... Hetkinen. Page? Noi. Hei. Eikö se käy vielä alhaalla tossa? Okei, no niin. Noi, menihän se. Yksi nuotti skipatti, mutta ei se mitään. Opetellaan pikkuhiljaa kohta uusi hidden skilli. Tämän jälkeen, kun löydetään tää susihukkanen. Ooo, hienot on maisemat. Haul! Kaikki mukana. Mitä? Sure, se kelepäs. Vaikka siinä oli soolo lopuksi. Whatever. Minä en voi pitää juomataukkoa, kun minulla on loppujuotolla. No, minä pian kohtatauko. Itse asiassa pitääkin pitää kohtatauko. Tulee episodikassa. Solo. Joo. Kiitos tästä. Let the things of old pass to you, dot dot dot. Take sword in hand and find me, dot dot dot. Joo joo. Working on it. Wahoohoohoi. Thank you. Okei, okay, näytätkö sä kartalla, että mihin se tulee? Joo. Se on tuolla. No se on helppo löytää sitten myöhemmin. Joo, en lähde vielä hakemaan. Myöhemmin. Follow the sense. Nope. Digging a hole. Sinne vaan. Ja tänne pitää mennä. Päästään eteenpäin. Oh, oliko tää se yksi mini dungeon justiinsa, mitä mä nyt teen? Päälen on. Taikka ei, tää nyt vielä mikään dungeon tavallaan on, mutta... It will be. Muistaakseni jotain... Ei tainnut sydämenpala kuitenkaan missään tuolla olla piilossa. En mä muista yhtä.
Anyhow. Päästään. Toivon mukaan vielä vähän se eteenpäin, ilman että tuut jäädyttää minua. Äläpä. Ja. No, ne meni kaksi kertaa. Kelepa. Ah, siinä olisi ollut kloosotille paikka. No joo. Hei, ylöspäin linkkäseni. Joo. Päästään mahdollisimman lähelle sitä dungeonin alakua oletettavasti tässä suht kohta. Joo. Tää ainakin jonnekin päästään semmoseen paluupaikkaan. Joo, tänne. Okei, täällä on kyllä niin lumimyrskystä, että eihän täällä enää mitään. Transform into wolf. Sitten lähdetään seuraamaan sitä hajujälkeä taas. Voitte, eiku niin, meillä tulee warppipointti tänne. Aivan. No, hoidetaanpa tämäkin. Muistan, että se warppipointti oli jo tässä. Mutta no joo, uusi alue suht lähellä temppeliä, niin kinda makes sense, koska tää taitaa olla viimeisin kartta. Oh, dudes. No, ei huono, jos minulta kysytään. Siinä tapettiin muutama jäälerppulepakkohupakko myöskin. Lerppulepakkohupakko, sats, wow. No hei. Oi joo. Meillä on heltit tänne, okei. Okay. Transform into human! Ja onks tää nyt se... Joo, tämä on justiinsa se. Okei, okay, oh well. Moro! Mitä mies? Tällekin pitäis keksiä joku ääni. Help! Mitähän mä sulle antaisin ääni? Hajaa! Hyy! Kari! Hyy! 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 Se oli kova yhden! Mitä? En mitä. Joo, olen. Oi, oli vitsi! Joo, en minä tiedä mitään. Mitä minä teen. Haluan vittaa tauon. Mä täällä keksin mitään ääntä ja mulla loppuu äänet ja mulla on jo äänet käytössä. Mä olisin antanut tälle ehkä se äänen, mikä olinkin mentorilla. Joo. Mutta kun en mä sitä tällä. Now you look for something else, huh? Tell the truth. Yes, I am. Mitä? Mitä mä ehittä? You look for something else, huh? Tell the truth. Yes, I am. Yes, I am, I guess. Mitä minä olen? You look for mirror in such a far away place. Joo. Joo. Why you not say so before? Niin onko sulla peiliä lainat? Minun pitäis kahtoa, että onko hiukset hyvin. But you make good climb and you lucky to meet me. Joo. Tästä se hauskuus vasta alkaa. Mutta tiedätkö mitä, minun pitää laittaa kohta homma pausille pitämänsä taukoja, näin poispäin. Same mirror you look for. Joo. Onko sinulla tietoa, missä se on? Ja onpa juman kautta muuta iso vonkale! 2 kiloa! Ainakin 20. Ei, on tuo enemmän kuin se on isompi kuin linkki. Jumalauta, 200 kiloa siika! Tulkaa kahto! Ei vittu, mikä lätkä! I call a fish. No minusta sinä kyllä nappasit muutakin kuin kalaa. Minusta tuntuu, että sinä nappasit valaan. Joo. My house far away with light there, huh? Do like me, come! Joo. Pääsehän sinne kotiin noinkin. Well, that looks fun. Joo. No, me lähdetään tuon kaverin perään testaamaan tuota oikein hauskaa minipeliä, jossa on yksi palakinto, joka minun on pakko se hommata. Mutta siinä menee kauan, että minä saan sen hommattua, koska tuossa minipelissä minä olen huono, mutta sitä ja paljon muuta mahdollisesti se
palaankin tuohon hommaan vasta myöhemmin. Mutta me lähdetään jatkamaan täällä Snowpeakilla vasta ensi kerralla. Pistetään tänne homma paussille. Vähän sen derpijakso myönnetään, mutta eiköhän se tästä pikkuhiljaa lähde homma taas käyntiin. Pienen tauon pitää miettimistauon ja miettiä, että mitäs minä teen elämällä. Että nyt oikeasti. Get a grip, Romu! Aika pelata Legend of Zeldaa, mutta sitä jatketaan vasta ensi kerralla, pikkuhiljaa uutta temppeliä kohti. Lähdetään keittämään kalasopat, päästään syömään, alkaa olla jo nälkä vai mitä. No niin, sitähän minäkin, jees. Mutta tänne homma pausille. Tältä erää Romu kiittää ja kuittaa kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.